Du är bland vänner. Radio Helsinki. Kello on 10.20, Radio Helsinki taajuus 98,5 Kadia Koskelo ja koira, jonka nimi on Nakki, studiossa. Ja nyt vieraana Tarja Turunen. Hienoa nähdä sut Suomessa. No voi kiitos. No ihana olla ja vitsi mikä päivä vielä, tällainen ihan mieletön auringonpaiste. Nyt ottaisi olevan kesäkäynnissä. Mä katselin, että sulla on jo 3 päivän päästä keikka tuolla Fuengiroolassa Espanjassa, mutta kun sä tuut Suomeen kesällä, mitkä on semmoisia juttuja, jotka on vähän niin kuin pakko päästä kokemaan? Mä käyn heti ensimmäisenä ostamassa salmiakkia. Oh. Totta kai. Joo niin, ihan oikeasti. No me tulin kyllä viime yönä tai illalla myöhään, että siinä ei paljon soppailtu enää. Käytiin syömässä vaan. Mutta jotenkin ihana lakkahilloa ja tällaisia niin kuin nämä elintarvikkeita, mitä mä krääsään tältä mukana, niin huostaan. Ihan klassikko kamaa siis. Kyllä. Mustikka, likööriä. Mitä Kyllä. näitä muita nyt on, mitä yleensä aina tulee jotenkin rohmuttua, kun lähtee? Mä menisin sanoa, että mansikat, koska mansikkakausi on vissiin alkamassa, mutta huhujen mukaan siellä Espanjassa päin, missä sä asut, niin sielläkin aika paljon kasvatetaan noita mansikoita. On ja ihan mahtavia, hyviä ne on, mutta kyllä jotenkin suomalaiset marjat, meillähän on tämä superfood-kulttuuri täällä, niin kyllä niin kuivatettuina ne matkassa on mukana. Tarja Turunen, me kuunneltiin tuossa ennen uutisia uusi kappale Dead Promises, joka on tämmöinen vajaa kuukauden ikäinen suurin piirtein, ja albumi on tulossa In the Raw, ja se on 30. elokuuta. Ja sä oot sanonut tuosta levystä, että se saattaa olla ainakin lyrikoiden puolesta ehkäpä henkilökohtaisin tähän asti. Niin mitä se tarkoittaa? No kyllä se on ihan ehdottomasti henkilökohtaisin, että kyllä mä olin aika väsynyt tuossa viime vuoden lopulla, suoraan sanottuna oli vähän loppuun palaamisen meininkiä oli silloin, niin tuntui siltä, että musta ei siis oikeasti ole kirjoittamaan lyrikoita tälle uudelle levylle ja deadlineit paino niskaan, mutta anyway, se on ihan tuttua juttua kyllä, mutta ne deadlineit on oltava ihan sen takia, että saa itsestään sit lopulta irti sen tuskan. Ja sen tuskan myötä niin pöytä puhdistui ja sielu puhdistui, että kyllä niin kuin oikeasti oli niin ihana fiilis saada kaikki ulos, että kyllä niin kuin, tiedätkö, kaikki artistit me ollaan julkisia miniä niin sanotusti. Me aina halutaan pitää tietty osa meistä varjon puolella ja se on ihan turvallisuudenkin takia elinehto, mutta tällä hetkellä kyllä me pisti aika paljon peliä omaa itteeni tälle albumille ja sen takia mulla ei ole silleen niin kuin tarvetta selitellä sen suuremmin, että musiikki selittää itse puolestaan. Mä väitän, että Suomessa on paljon ihmisiä, jotka ei ymmärräkään, kuinka suosittu sä oot esimerkiksi Etelä-Amerikassa. Kun mä katson sun keikkakalentteriin, niin tässä on ihan mahtava. Siis Venäjän kiertue, sä täytät isoja jäähalleja semmoisissa paikoissa, joista minä en ole edes kuullut. Sä menet Kazaniin, sä menet Krasnodariin. Onko ollut siellä aikaisemmin, minkälaista on vetää saleja täyteen Venäjällä? No Venäjä on tosi iso, tärkeä maa mulle. Ylipäätään se on ihan valtavan kokoinen, kun miettii, että jos mennään ihan tuonne Vladivostokkiin asti, niin siinä on kyllä niin monta kilometriä välissä ja monta aikavyöhykettäkin välissä. Mutta kyllä tietysti se on tosi tärkeää. Nyt se on se ensimmäinen kiertue just levyn julkaisun jälkeen siellä Venäjällä ja sitten lähdetään Etelä-Amerikkaan. Että vielä niitä ensi vuosikin mennään vielä tämän levyn puolelta kiertueita tullaan ja niitä päiviä lisätään sinne nettisivuille, mutta että niitä on vielä vähän siellä, mutta niitä tulee huomattavasti enemmän kyllä pian. Että itänaapuri on tärkeä markkina-alue mulle. Etelä-Amerikka toki, itäinen Eurooppakin ja Suomessa täällä ehkä vähemmän tiedetäänkin mun meiningeistä, mitä mä tuolla ulkomailla heilaan, mutta mä oon aina sanonut, että no kyllä se aika näyttää sitä joskus. Toi sun musiikki ja erityisesti toi edellä kuultu kappale, niin mä jotenkin näin intuitiivisesti väittäisin, että se on parhaimmillaan niin kuin mitä isompi spektaakkeli siinä jotenkin on. Että se ei ehkä ole semmoista intiimiä klubimusiikkia. No ei ehkä. Että mitä isompi stadion siinä taustalla on ja se jotenkin spektaakkeli siinä ympärillä, niin luuletko Tarja, että me jotenkin Suomessa ei ehkä ihan vielä jotenkin osata hahmottaa ton niin kuin musiikin paikkaa meidän jotenkin arkipäiväisessä elämässä? No en tiedä, kyllähän tietysti, mä oon draamaa rakastava ihminen, mä rakastan oopperaa, mä rakastan heavy metallia. Niissä on paljon yhteistä, vaikka moni ihminen luulisi niin kuin näennäisesti ajateltuna, ne on kaksi eri maailmaa, mutta mussa ne yhdistyy ja tietysti rakkaus siihen draamaan yhdistyy ja teksteihin ja pohdintoihin ja kaikkeen tämmöiseen, mutta että
Jaa, no en tiedä. Kyllähän täällä meillä Suomessa on mielettömiä artisteja ja he tekevät isoja konsertteja, keikkoja ylipäätänsä. Että kyllä, kyllä täällä Suomessa ymmärretään paljon draamankin sisältöä. Etelä-amerikkalaisilla faneilla on vähän sellainen maine, että suhtautuvat tykkäämään sen metallimusiikkiin vähän samalla tavalla kuin jalkapalloon. Se vähän lähtee niin kuin käsistä näin niin kuin meidän vinkkelistä. Miten sä oot, Tarja, oppinut noin niin kuin suomalaisella taustalla tulemaan toimeen sen niiden intohimoisen fanittamisen kanssa? Se on aika lailla, just tuossa kerroinkin, että kun lähden kiertueelle, niin joudun lukittautumaan hotellihuoneeseen. Että ei siinä kyllä paljon niistä maista jää käteen muuta kuin se konserttihetki, hotellihuone ja lentokentät. Että se on aika surullistakin kyllä, että se fanatismi on sitä, että jos mä oon jalkapallofani itsekin, kun Latinomaassa on niin monta vuotta jo asunut ja on tykästynyt siihen, niin siinä on paljon yhteistä myös musiikin kanssa. Ja just tämä, niin kuin sanoit, toi fanatismi ja se niin kuin se yhtenäisyyden tunne ja fiilis ja siinä on tunteet pinnassa. Voin kuvitella, että se on ahdistavaa jo pelkästään, jos ihmiset ympäröi, mutta mitä käy Tarja Turuselle, jos sä lähdet pikku iltakävelylle keikan jälkeen? Mitä siitä seuraa ihan? En mä lähde. Sä et lähde? En mä lähde. Mutta se olisi potentiaalisesti, se olisi vaarallista terveydelle. Ihmiset innostuu liikaa. Niin, no joo. No siis mä asuin Buenos Airesissa yli 10 vuotta ja elin ihan normielämää tietysti, mutta se, että kadulla kävellessä tulee ole, tarhaa, niin se ei hirveästi kyllä se mieltä ylentää sinne sen hetken, mutta sitten tulee se suomalaisuus, väri vaihtuu kasvoilla niin monta kertaa, että Sulla on massiivinen faniyhteisö siis muuallakin kuin vain tuolla Etelä-Amerikassa. Millä tavalla sä oot sun fanien kanssa tekemisissä ja pidät yllä tätä tärkeää suhdetta? No onhan se ihan äärimmäisen tärkeää, että ilman heitähän ei minua olisi ja en mä saisi tehdä sitä elää rakkaudesta musiikkiin oikeasti, että se on mulle vieläkin niin kuin etuoikeus tehdä musiikkia, sitä mitä mä rakastan ja siihen mihin mä rakastuin pienenä muksuna jo, niin kyllä nämä fanit on erittäin tärkeitä ja mulla siis tässä genressä, kun puhutaan rockista, metallista, niin se, että se fani, se on, niitä faneja on silloin, kun mä aloitin Kersana 97 tekemään tätä touhua ja jatkan tänä päivänä kaikkien näiden vuosien jälkeen, niin niitä on vielä samoja faneja, jotka siellä kannustaa ja potkii persuksille huonona päivinä, että pitää se on ihan mielettömän kallisarvoinen asia. Paljon elämää kuluu kiertueella, mutta tavallaan päämajaksi nyt Espanja, jos mä oikein ymmärtänyt. Miten toi prosessi menee, että mietitään, että menisikö sitä jonnekin Pariisiin vai sittenkin Espanjaan vai jonnekin muualle? Eurooppaan halusitte ilmeisesti tulla. Kyllä ehdottomasti takaisin Eurooppaan. Ihan sen takia, että välimatkat vähän lyhentys mulla noiden matkojen. Kuitenkin mulla pääasiallisesti työ vielä on täällä Euroopan puolella, niin sen takia tultiin. Ja latino-espanjankielinen maa, kun mä puhun espanjaa, mun tytär puhuu espanjaa, mies on argentiinalainen, puhuu espanjaa, niin se oli silleen helpompi. Että kyllä me käytiin etsimässä kotia tuolta Pohjois-Italiastakin, järvimaisemista, vuorimaisemista. Aina oli se konkreettisesti se idea siitä, että pakko löytää lentokentän läheisyydestä sellaisen hyvien etäisyyksien niin kuin matkan päästä. Että mun on pakko lähteä ja niitä matkoja tehdään niin paljon. Mutta Espanja, Andalusia, voi että vuoristoja, meriä, ulkoilma koko vuoden ympäri. Ja en mä siitä kuumuudesta niinkään nauti, mutta siitä valosta ja siitä, että mä pääsen lenkille 5 kertaa viikkoon sinne vuorille, niin mahtavaa. Miten maistuuko Tarja Turuselle sherry? No ei maistu. Ei sherry, ei kyllä, on liian vähän makea juttu. No ehkä tämmöisen valkoviinin ystävä, punaviinin ystävä, sherry ei. Tarja Turunen, sä oot Pohjois-Karjalasta kotoisin, niin milloin vetääkö veri Pohjois-Karjalla vielä? No kyllähän se aina vetää, että niin kuin mä oon sanonut muutenkin, että eihän suomalaisuutta saisi suomalaisesta naisesta koskaan, tai että Suomea saa suomalaisesta naisesta pois, että vaikka mä täältä monta vuotta pois ollut, niin kyllä se aina se koti on koti ja se henki. Mulla on kuitenkin vielä osa perhettäkin asuu siellä Pohjois-Karjalassa, niin nyt kesällä elokuussa mä pääsen käymään. Mun tytär ei tunne Suomea vielä kesämaana ollenkaan, niin me päästään 2 viikkoa tänne pörräilemään Suomeen, niin ihan mahtavaa.
Loistavaa. Ja nyt jos joku kuulija haluaa nähdä Tarjan livenä, niin tässä olisi Espanja, sitten tulee heti perään Kolumbia melkein. Sitten olisi Kreikkaa, Serbia, Tsekkiä, Sveitsiä, Slovenia, että näistä esimerkiksi voi lähteä valitsemaan tässä ihan ennen kuin elokuu on käsillä. Mites Tarja, onko Suomessa keikkaa luvassa milloin seuraavaksi? Itse asiassa tämän levyn myötä ei vielä, että toivottavasti ensi vuonna kyllä, mutta mulle tulee joulukonsertti, pitkä joulukonsertti kiertue Suomeen, pitkästä aikaa nytten joulukuulla. Ja tässä itse asiassa pärähtää käyntiin jo marraskuun lopulla, niin ihan tosi kivaa. Kirkkokonsertti. Ja se on taas näiden rokkikeikkojen jälkeen pikkusen erilainen fiilis sillä vuoden lopulla, mutta sitä mä rakastan, just sitä vaihtelevuutta musiikilla. Onko fanaattisia faneja, jotka seuraa sua jostain tuolta? On. Ja se on aika mieletöntä, tiedätkö, ne kiertää kaiken maailman pitäjät täällä eturivissä pakkasessa, nauttivat ja vuokraavat tuolta mökkejä, jostain hirsimökkiä keskeltä, ei mitään. Ihan mahtavaa. Ja Suomi on eksottinen maa niin monelle ja tulevat kaukaa. Tiedän, että tulevat nytkin kaukaa. Onko tullut vastaan yhtään ihmistä, joka olisi opiskellut muun muassa suomen kieltä sen takia? Tosi paljon. On. Kyllä. Ja varsinkin tuolla Etelä-Amerikassa, niin siellä on niitä nuoria ja ikäihmisiäkin, jotka opiskelee suomea ihan sen takia, että dikkailevat montaa suomalaista bändiä. Se on mieletöntä. Se on ihan mieletöntä. On. Todella mieletöntä. Hei, Tarja Turunen, me päästetään sut seuraavaan etappiin, vai oliko se Tarha Turunen? Joo. Miten Just näin. Ja hei, loistavaa kesää. Toivottavasti tosiaan ehdit Suomen kesästäkin nauttia sit loppukesästä. Mahtavaa. Toivottavasti nähdään pian taas. Kiitos paljon.